Thank you.
No niin, nyt meillä on traktori koeaja kunnossa. Voitais vaikka lähteä tosta kaupassa käymään, jos haluttais. Mut mä varmaan heitän ihan tuollaisen pienen rinksan tossa lähialueella. Sit voidaan vähän katsella, mitenkä nämä sähköt, mä en niistä äsken ihan hirveesti selittänyt, niin vähän katsotaan, mitenkä ne on kytketty. Mut lähdetään menee. No niin, nyt on vähän hurruteltu, todettu laite ihan ok ajokiksi. Eli mitä meillä tässä nyt on? Meillä on täällä on ensinnäkin tää virtalukko. Sitten tässä on takavalo, mikä on myöskin heijastin, sekä sitten täältä kun polkaisee jarrupedaalia. Siinä on myös kirkastuu, niin se on toimii myös jarruvalona. Sitten meillä on stop and go pedaalit ja täällä on etuvalot ja valojen käyttö tapahtuu tästä suunnanvalintavivusta, eli tässä on keskiasento, millä se kulkee eteenpäin, mutta siinä ei ole valoja. Ja sitten täällä etuasennossa meillä on valot eteenpäin. Ja sitten kun painaa taka-asentoon, niin se on peruutusvaihde ja siellä on myös valot päällä. Ja sitten meillä on tässä jäniskilpparikytkin täällä kilpparipuolella. Meillä on ykkösvaihde päällä tuosta nopeudenvalintakatkaisijasta. Ja sitten keskiasennossa, siellä on kakkonen ja tuolla on sitten kolmonen. Mutta tässä on myöskin tässä keski- ja hitaalla puolella on tuolla kaasun asentoanturissa, niin johdon väliin mä oon lisännyt vihreän ledin, joka vähentää sitä kaasupolkimen asentoa, mitä toi mittari lukee tuolla järjestelmässä. Eli täällä kun laittaa kilpparipuolen päälle, niin kaasun kun laittaa pohjaan, niin toi moottorin ohjain luulee, että siellä on vain puolikaasu. Niin sillä me pystytään ajamaan silleen hitaampaa vauhtia. Ja se on ehkä helpompi tollaselle pienemmälle kuljettajalle. Ja sitten kun on taito kasvanut, niin sit voidaan tyrkätä tonne täysteho päälle ja sit se lähteekin ruopien liikenteeseen. Sitten vielä, jotta tää olisi liikennekelpoinen, niin lisäsin tööttinapin. Töötin mä laitoin tonne kopan sisään. Ja täällä on myöskin sitten sivuheijastimet lain mukaan. Ja täällä on myöskin sitten etuheijastin, jotta me päästään niin kuin lainkirjaamme mukaan kulkemaan tuolla. Mutta nyt meillä on traktori valmis. Tämä on ollut kauhean pitkän tuntunen projekti, kun tämä on ollut osina tuossa tallissa eikä oikein mitään ole mahtunut tekemään. Mä laitan tästä rakennusprojektista soittolistan tuohon ylös. Ja laitan myöskin alapuolelle. Ja koitan myöskin laittaa kaikki ne oleelliset asiat listata linkkeinä, esimerkiksi sähkömoottorit ja
valot ja muut myöskin tuohon alapuolelle, niin pääsitte vähän kärrylle, että minkä hintainen tämä traktori on lopun perin kasata. Mutta me nähdään ensi viikolla muiden projektien perkeissä. Katsotaan, mitä uutta aletaan rakentamaan. Siihen asti pysykää terveenä. Se on moro.